No joo, se on Random Corso ja mulla oli tästä vanhoista putkiblakkirukkipiikeistä oli hahmotellut aina silloin tällä vihkoon tuolla ja mitä oli laskellutkin juttuja. Että miten tästä muokataan tuota semmonen sivulle kääntävä palaksityyppinen säkkikippi. Ja no se mitään, nyt tuntuu siltä, että mä haluan tässä kuitenkin intuitiolla hieman eri mallisen, mitä mä olin suunnitella vähän tuosta nivelen niin kohdalta näin, niin mä rupinkin tästä vaan intuitiolla pätkiin tavaraa ja rupin sitten kasaille ja katsotaan minkälainen tulee vai jääkö joku juttu niin sanotusti huomaamatta ennen kuin on liian myöhäistä. Että joutuu ruveta purkahan mitä on vasta saanut tehty. No joo, menipä taas 3 tuntia tuossa ihan muualla. Viimepäin hitsahan tuo runkopuslan tuohon hefti ja nyt tuohon alas vähän täytettä ja putkipalakkia sieltä kolmio tuoksi molemmin puolin. No päätöstä mitata, että se olisi niinkö sieltä kahtoo jotenkin suorassa ja keskellä. Tuohon kylki täyttöön vähän tympiä pienistä palosta nyt vähän erikseen semmosia sopivia palasia, niin mä en tosta romuastista otin tommosia vähän vahvempia peltin palasia, mikä leikottyy irti ja hitsaan ne tuohon ja muotoille rälläkällä vasta tuohon paikalle sopivaa kokoiseksi, niin menee kaikista helpoiten nopeasti. Siinäpä se olisi nyt vanha rukkipiikkien teline, soviteteline ja tuolla säkkikipin nivelen tornilla korotettua nyt. Tältä puolelta saa vähän poskisaamoja hivasta. Hieman aikalla tasaisemmaksi, kun tuli vähän makkaraa. Mutta. Eipä siinä muuta kuin pistähän piikit yhteen niille katkoon putkipalakit, että ne ruvetaan niputtaa seuraavaksi yhteen. Niin. Sittenpä se on enää, kun akseli lyö väliin siihen. Ja lisää sylinteri. Siinäpä olisi rukkipiikkirunko nyt jäähtymässä, että se on hitsattu nyt kasahan suht jiriin. Koitettu kiilata se. Että niistä on tuo, ne on kerran yliajettu nuo rukkipiikki, ne on ollut liikenneonnettomuus ja niistä on mennyt raktori ja perävaunu yli, niin toinen piikki on hieman taipunenut, mutta. Ei paljon. Niin, siinä vaan ylemmästä putkipalakista huomaat, että se on vähän vaikka se on alhaalta jiirissä, niin se on tuolla ylempänä sitten heittää hieman, mutta. Se nyt on siinä. Ja. Tätä takkaa nyt sitten pitää leikata nämä vanhat rukkipiikin irtopiikin kannattimet pois ja lisätä tähän päälle vielä yksi satainen putkipalakki ja sitten laittaa vinotuki sitä varten, että siihen tulee sitten sylinterin korva ja se kippaa sen sitten. Vasta päivään se olisi tarkoitus kipata sitten. Mutta siitäpä jatkuu huomenna. Thank you.
siinäpä meillä on nyt vihdoin säkkikipin tämä soviterunko ja nivelöintirunko sekä tämä haarukkarunko. Niin. Tämä haarukkarungon puoleisen tuon nivelpuslan linjauksessa tässä vielä, niin sen saa sitten heftata kiinni ja katkaista ylimääräiset tältä puolta pois ja vettää kunnolla kiinni se sitten siihen. Niin sitten on meillä soviterungossa pyörivä haarukkateline ja sinne väliin vielä tuo sylinteri. Niin, sitten on tilttaava säkkikippiä. Toki tähän kuvassa oikealle puolelle, niin pitää tulla vielä vastinlevy sitten ja sille runkua, mitä vasten se lapisäkkikipaa tässä sitten ojaa. No joo, siinäpä olisi nyt sylinterin alapään tappia asennuksilla. Siinä pyyhkäsi tuosta lankun pätkästä siihen rakotulukin tuolla pyyhkäsi lankusta siihen tuollaisen rakotulukin, millä etäisyydelle tuo pitää tärpätä kiinni tuo alapään tappi. Se pääsi eka heftinkin ja sylinteri pujottaa tuonne tappi ja sitten ruveta zoomailemaan yläpäätä sitten, mihin asennetaan tappi yläpäässä. Sielläpä meillä olisi nyt tilttaus sylinteri ja asemissa on tähän vielä nuihin sokat laittaa päihin ja sitten vielä tämä saranatappi tästä viimeistellä, katkaista tuo pusla ja lyhentää tuo akseli. Ja itse tänne päähän jonkunlainen tuluppa ja tänne toiseen päähän sitten laittaa. Tekee kans semmosen pultilla kiinnitettävän nokaan siihen ja laittaa sen kiinni tuohon noin. Ja totta kai nipaathan siihen voi laittaa kans, niin saa jossain välissä joskus rasvata sitten. Sitten ei muuta kuin letkujen hakuhun huomenna ja testaahan, miten homma pyörii. Vai pyöriikö mikään? Niinpä niin. Hei, Mr. Tiltson. Käytä vielä ylös. Sillä viisiin. Ja eikä alas vaan. Sillä lailla. Kyllä tiltta. Joo, ei se loppuviimeistelykään mene ihan störmössä aina, että tuossa on tuo sinkitty sivusermi teleskooppiputki, joka pitäisi tulla näihin kahteen runkoputkeen, ja alimmaisessa on tuolla vanha hitsassa oman nööli tuolla putkessa, niin piti sitten hitsata tämmönen tampi ja talta ja tampi yhdistelmässä löytyisi talttahan sitten irti se vanha hitsausnöyli sieltä, että putki kulkisi tuolla. Teleskooppiputki rupesi kulkemaan tuolla runkoputkessa sitten.
Kokkellaan nykyisin ei plasmalaika oikein yllä. Mietitään sitten, että millä sitä rupeaa. Jos se tällä piikkaamalla lähe, niin mitä sitten tehdään. Mutta se on sen ajan muru. No joo, kylläpä se sillä jatketta hitsa tulla tuota leikkuutaltalla sai tavoittua sen. Tuon runkoputken hitsaus saama vanhan hitsausnöylin sitä putken sisäpinnasta pois. Nyt sitten saanut RC:llä tuon sinkityn teleskooppiputken tavoittua tuonne runkoputken sisälle. Tämä asia kunnossa. Tässäpä vielä on koonni alla nyt tämä sivusermin runko, ja siinä tulee vähän jo nyt ei ole levytavaraa kovin hyvästi, niin mutta siihen tulee ole sivusermin pitkittäis rungolle tulee vielä kolmiotua, että siihen pitää nuo leikata, ja alas tulee vähän pienempi. Se tulee vähän vähempi vääntöä, mutta siinäkö ajetaan ne muotoon ja hitsataan kiinni, ja sitten se on seuraavaksi levy ajaminen, sitä moottori saa olla oikean kokoiseksi. Ja pulttaa kiinni, niin sitten se olisi valmis. No niin, nytpä siinä olisi sermin varusteltu säkkikippin nimeltä Vila Hitkutin käytössä, ja siellä on amatööri nyt vähän ratissa, mutta kun se ei paina koko ajan nappia pohjaan, niin se pääsee vähän kääntämään, mutta tällä tyylillä, eiköhän sekö siellä on osaava kuski sitten siellä ratin takana, että se lopettaa käännän, niin kun nostaa napin pohjasta, niin se säkistä kippavuu tavarat sinne Lapisäkistä, mihin on tarkoitus kieltä. Niin poispäin. Että semmonen se tuli nyt sitten varusteltua, koska valmiit on vähän turha arvokkaita näin pienen maaseutupitäjän käyttöön. Niin siinä on sitten semmonen oma palaksi swing-kopio, mitä ei enää edes tehekään. Kyllä. Vielä kerta kipillä. Sillä viisi. Otetaan sitten videopätkää, kun tarvii kipata Lapisäkkiä.